ympäristö onkin vaikuttanut suuresti rodun kehitykseen, sillä ihminen on vaikuttanut siihen vasta noin 100 vuoden ajan. Keskiajalla kelttiläiseen poniin risteytyi itämäistä verta, kun kauppiaat ostivat iterialaisia ja arabialaisia hevosia Irlantiin. 1900-luvun alkuun mennessä pelättiin, että rotu oli tulossa liian laimea. Myöhemmin kasvattajat perustivat vuonna 1923 Connemara Pony Breeders Societyn, jonka tarkoituksena oli parantaa sekä säilyttää Irlannin alkuperäistöitä. Vuonna 1926 perustettiin Connemaran kantakirja. Connemaraponit olivat pienviljelijöiden korvaamaten apu. Ponien työt vaihtelivat kanto- ja vetojuuresta ratsuhevoseen. Ponien tuli olla rehellisiä, voimakkaita, yhteistyöhaluisia ja helposti käsiteltäviä. Hyvän luonteensa ja kokonsa vuoksi Connemarat sopivat niin aikuisille kuin lapsille. Erityisesti Connemarat ovat tunnettuja kestävyydestään, ketteryydestään, poikkeuksellisesta hyppykyvystään ja luonteestaan. Prototyypillinen Connemara on matalajalkainen ja sillä on syvä, vankka ja leveä runko. Yleisvaikutelman tulee olla sopiva.